Vielä muistatko sen, missä on hämyinen alkutekkarin koti ikiaikainen? Polin holvit ne siitä nyt kertoa vois, mikä vuosien myötä on haihtunut pois. Katakombien seinät myös kaivua soi, aate koskalta kuolla ei voi. Nähnyt historian monen yövartijan, satavuotias tarhapelle on pappilan, sekin maljansa tekniikan voitoille jois, takajoukko jos kilkankin jättänyt pois, silti aina.